Parin päivän takainen finaaliavaus sisälsi SM-liigan historiaan peilaten ennennäkemätöntä draamaa. Tämä valoshow ei ole infernaalisen mökän valtaamassa Isomäen kattilassa sen sijaan ennennäkemätön, sillä samat valoviritykset olivat kehissä hopeakeväänä 2006. Ässien kuluttava pelitapa tuottaa tulosta ensimmäisen 10-minuuttisen aikana, mutta porilaisten kannalta vielä tässä vaiheessa harmittavasti vain maalinpaikkojen muodossa. Daniel Brudinin syöttö tavoittaa neloskentän sentteri Niko Aaltosen. Ensimmäisessä finaalissa 29 torjutaan napsinut Juha Metsola peittää maalinkulman mainiosti. Punapaidat pakottavat vierailijat kahdesti jäähuaitioon avauserän tuoksinnassa. Ässät ei jälkimmäistä ylivoimansa jätä käyttämättä. Tommi Taimi laukoo Aki Uusikartanon poikittaisyötöstä ja Brudin on irtokiekossa ärhäkkäänä paikalla. Runkosarjassa 10 kaappia niitanneille tukholmalaisille pudotuspelien 5. maali. 5 pistettömän ottelun jälkeen, kun avauserä on pelaamatta 4:44. Ässien väkevä tatsi jatkuu toisen erän alussa. Tappara tötöilee väärän vaihdon ja kotijoukkue rokottaa ylivoimalla. Kiekko päätyy Eero Elon kautta Ville Uusitalolle. Kippari kääntää nopeasti ja Taimi kumouttaa limpun häkkiin Jarno Koskirannan mailan kautta. 22-vuotiaan porilaispakin saldo on vakuuttava, sillä Taimi on ollut mukana joukkueen jokaisessa finaaliosumassa tähän mennessä tehoilla 2+1. 5. kertaa joukkuetta on SM-liigan finaaleissa luotsava Jukka Rautakorvi piskaa Tapparan kuitenkin uuteen lentoon isäntien toisen osuman jälkeen. Tapparan rohkein koko viisikon hyökkäys tässä ottelussa kaventaa kamppailun ajassa 26-21. Dragan Umisevits jatkaa, Markus Kankaanperän passi takatolpalle ja Niklas Ruseniuksen raju rannelaukaus ei jätä Antti Raanalle mitään mahdollisuuksia. Toinenkin erä kääntyy lopulta kuitenkin tuloksellisesti kotijoukkueelle. Tapparapakki Dale Clarkin pehmeä työskentely kostautuu ja Ässät iskee kiekkoon. Sean Hesko taistelee pelivälinen Eero Elolle ja raitin puolen pommittaja tällä lukemat vastustamattomasti 3-1. Toinen syöttäjä Uusikarton nousee Taimen ja Elon tapaan 2 tehopisteen kerhoon tämän illan ottelussa. Juha Metsola ja Tappara-yhdistelmä ei ole vielä näin suurta löylytystä tämän kevään pudotuspeleissä kokenut. 3. erä ja Ässät tuuttaa jo 4. maalin pöytään. Heska kumouttaa viivasta ja pankkipari Jyri Marttinen tuikkaa mailansa väliin. Tamperelaisten saumat ottelun voittoa valuvat lopullisesti käsistä 13 minuuttia ennen varsinaisen peliajan loppua. Lusenius lanaa loukkaantuneen Michael Ryanin paikan kakkoskentästä tähän otteluun ottaneen Sami Lähteenmäen pystyy vaihtoehtojen tuntumassa ja Tapparan laituri lähtee kyynärpää taklauksesta suihkun puolelle. Tapparaa vastaan oli tehty ennen tätä iltaa vain 1 ylivoimamaali pudotuspeleissä. Tuo tilasto muuttuu kuitenkin perin rumaksi illan kuluessa. Marttinen pommittaa viivasta ja veli-Matti Savinainen ruttaa irtokiekosta jo 4. ylivoimaosuman Ässille. Maali on porilaisleirin kannalta kaivattu, sillä Savinainen oli laukonut ennen tätä iltaa pudotuspeleissä 74 kertaa ja osunut vain kerran. Mahti kevättä pelaava Ässät ei siis suostu häviämään 2 ottelua peräkkäin. Finaalisarja tasoittuu komealla 5-1 kotivoitolla. Kari Kiven miehistö onnistuu tänään laajalla rintamalla, sillä peräti 5 pelaajaa yltää 2 tehopisteeseen. Tappara-leirin kannalta yksi keskeinen kysymys on, kuinka Juha Metsola toipuu 5 takaiskusta perjantai-iltaan ja 3. finaaliin.